Elikkä siis... Mm. Juu, elikkä siis, niin. Et on monia erilaisia päihdepoliittisia ratkaisuja, mitä voi tehdä erilaisten päihteiden suhteen. Kysymys ei ole vaan sen äärellä, että heitäks kaikki alkoa vai eikö heitä kaikkea alkoa. että et voi sä voit, tota, tehdä erinäköisiä tota, muutoksia siihen, että miten rangaistusaste toimii. Eli tota, sä voit esimerkiksi tota, laittaa, että päihteitä, päihteissä ei ole mitään käyttörikoksia, eli missään huumeessa, no, huume on vaan kategorisesti siis laiton päihde, eli jos joku on päihde on laitonta, niin se on huume niin missään päihteessä ei ole käyttörikoksia, joka tarkoittaa, että niiden myyminen on yhä laitonta. Et yleensä tämmöisissä, missä tehdään teidän käyttörikoksia, niin asetetaan joku tietty hallussapidon määrä, joka ei järkevää. Et se on ihan järkevää, että et sulla on 5 grammaa vaikka budia käyttöön. Se ei ole järkevää, että sulla on 5 kiloa taskussa budia. Silloin on näkösti oot myymässä sitä. Sitten Toinen, mitä voidaan tehdä, niin on sitten tietenkin tämmöiset välimalliratkaisut, eli jotkut aineet päätyy siihen laillisen kategoriaan, eli ne on myydään samalla tavalla kuin meillä alkoholi tai tupakka, että ne on säännösteltyjä ja säänneltyjä. Ei kyllä säännösteltyjä, säännelt, säänneltyjä. Niin, tota, voi näkö olla säännösteltyjäkin. Itse näin joskus oli aikana alkossa, että sait vaan tietyn verran, että kat, katto tosi kuumattavasti, aina kun sinne ostamaan, joskus aikanaan Suomessa. Sitten on, no tietenkin voi olla full HD-laillisuuskin periaatteessa, eli tota sellainen, että ei ole mitään sääntelyäkään, vittu kaikki ihan sama, kaikki vaan kunnon, kunnon libertarismi-meininkiä, ja tota, näen niitä erilaisia välimalliratkaisuja, mutta sitten myös on sellaisia ra, ratkaisuja, kuten justiin se, että tota, mitä nyt on esimerkiksi ollut, että, että, on, että huolehditaan siitä, että, tota, että on puhtaita neuloja käytettävissä ja sitten, että on tota, näitä justiinsa paikkoja, missä voidaan käyttää niitä. Ja niiden hyvä puoli on sitten se, että ne vähentää tosi paljon kuolemia ja erilaisia tartuntautia, kuten hepatiitin tarttumista, joka tulee justiinsa likaisista neuloista ja muista tällaisista. Se, mikä ihmisillä on ongelmana, on se, että ne on aivan saatanan typeriä, mitä tulee siihen, että ne pystyy ymmärtämään mitenkä tiettyjä ilmiöitä, että on helpompi vaan mennä siihen alkuperäiseen intuitiiviseen tuntumaan kuin millään tavalla oikeasti haluta käydä läpi sitä, mitä, mitä, oikeasti tapahtuu ihmisten parissa. Et päihteiden väärinkäyttö on hyvin paljon tota sillä on vastaavuutta sen kanssa, että niin kuin, mikä sun perhetausta on, mutta myös se, että minkälainen tota, tilanne sulla on ylipäätänsä elämässä, että syrjäytynyt muuta. Nämä kaikki sellaiset tekijät, jotka ajaa ihmisiä käyttämään, niin sitten tota, tämmöiset ihmiset, jotka ei käytännössä ole kykeneväisiä toimimaan poliittisessa maailmassa, eli sellaiset ihmiset, jotka kokee, että et millään ei mitään väliä, että yksilöiden vaan pitäisi päättää paremmin, joka on ihan sama asia, kun ei tähän mitään poliittisesti tai tehdä minkäännäköisiä yhteiskunnallisia muutoksia, koska mä olen todellisen joka ikäisessä kysymyksessä, vaan yksilöt voisivat päättää paremmin asioita ja olla tekemättä mitään erilaisia tota, poliittisia päätöksiä ja muutoksia sen suuntaan. Ja sitten se, että ihmiset tulee kuitenkin, koska se mikä markkinataloudessa on tehokasta, ja markkinatalous voi myös muistutuksena olla irrallinen asia myös kapitalismista, niin markkinataloudessa tehokasta on se, että jos ihmiset haluaa jotain tiettyjä asioita, niin ne saa sen, ja sitä pyritään tuottamaan. Ja Yksi, mikä päihteissä on, niin, niin tosi monia päihteitä on helppo kasvattaa ja itse hoitaa. Jotkut päihteet kasvaa suoraan meidän Suomen luonnossakin, kuten esimerkiksi sulippamodellakin, jossa on psilasybiiniä, eli täikäsieniä siis. Ja sitten, no kannabista on aika helppo kasvattaa. Ja välineistöäkin siihen pystyy ostamaan, ja sitä on aika hankalaa erityisesti kontrolloida, mitä ihmiset ostaa sitä välineistöä, siis millä just niin kun, et kun yllättäen Suomessa on kylmä, jos olette huomannut, niin laitteistoa, joilla kasvattaa, niin koska se sama laitteisto on semmoiset, että sä voit kasvattaa legittejä asioita, että meidän pitäisi alkaa säännöstellä sitä, että tyypit kasvattaa chiliä tai jotain tällaista, koska niihin vaatii samoja laitteita myös. Uh, ja tota, sitten se kysymys lähinnä, mikä siinä tulee, niin on siis se, että ei ole minkäännäköistä argumentointikykyä tai ainakaan minkäännäköistä pohjaa sellaisille argumenteille, että pystyisi osoittaa, miten tota, kriminalisointi itsessään vähentää ihmisten käyttöä. Teoreettisella tasolla tietenkin, että jos me olisi mahdollista kontrolloida ja tsekata kaikkia ihmisiä, jotka pyörii täällä maailmassa ja sitten vaan ampua niitä sniperilla heti, kun ne koskee johonkin huumausaineeseen, niin teoreettisella tasolla se on mahdollista toki, että jos me ammuttaisiin kaikki takaraivoon, kun ne koskee johonkin huumeeseen, että Joo. että et toki sitten jossain vaiheessa ihmiset sanoivat, että en mä ehkä koske huumeeseen, kun joku ampuu omaa nipulla. Mut kun me eletään oikeassa maailmassa, niin sitten se ongelma on just siinä, että jos joku tulee huonosta taustasta, sillä ei ole mitään prospekteja, näkemyksiä elämästä tai muuta, sillä ei ole mitään muuta tekemistä, yhteiskunta vaan näyttää sille keskisormeja ja muutakin pamputtaa sitä, ja sitten se alkaa kä päätyy niinku käyttämään päihteitä tai sitten on myös erilaisia riippuvuuksia tai mitä tahansa muuta tämmöistä. Esimerkiksi mulla on tota, ADHDn takia hyvin vahva taipuvuus niinku addiktiiviseen persoonallisuuteen ja muuhun. Niin sitten se hankkii niitä ja se hankkii tavalla tai toisella. Ja sitten yleensä jos hankitaan tavalla tai toisella, niin se ongelma siinä, mitä esimerkiksi alkoholisuhteen ei ole, eli kun alkoholi voi vaan hakea kaupasta muuta, niin johtaa sitten siihen, että tämmöiset ihmiset todennäköisemmin taipuu sitten rikollisuuteen, koska ne pitää rahoittaa niin omaa päihteiden käyttöä. Ja kaikki monennäköiset tämmöiset asiat syventää sitä tota, eriytymistä ja sosiaalista ahdinkoa ja muuta. Ja sitten tietenkin tota, tämmöisiä ihmisiä vaan sitten toimitaan poliisille tai muuta, niin sitten siinä on, toki niin ne on yleensä yhteydessä esimerkiksi terveydenhuollon puolella muulle, mutta siinä on täysin turha välivaiheessa se poliisi ja myös semmoinen välivaihe, joka tekee sen, että tämmöiset ihmiset ei just, eikä ne tietenkään mene poliisille, se ei mä halua hoitoa, vaan ne tota, menee tietenkin sit suoraan sinne. Mutta se, että poliisi on tässä välivaiheena ja ne lailliset ongelmat, mitä siinä on, niin äh, vähentää ihmisten kynnystä hakeutua hoitoon. Ja tota, sitten, äh, muuta. Mä en tiedä, taiskin vaan yksin pätee täällä. näkö aika pitkää. Tota, no, sillä silloin varmaan hauskaa. En mä tiedä, tai että tää on joku alusta, että se voi jotenkin se omilla hyvin vakuuttavilla argumenteilla saada ihmiset vakuuttumaan, mutta mä sano, että ei. Mä en tiedä oikeastaan, mitä mulla, muuta mulla olisi sanottavaa ei kai nyt oikeastaan tuon muut sillä, että se on yllättävän selkeä poliittinen kysymys, mutta siinä on lähinnä vaan käytännössä miten, mi, taikausko tyylisiä. Mikä se taikausko? vaan semmoista niin ihmeellistä sekavaa poliittisideologista ideologista ja muuta, mitkä siellä vähän että se on yhteiskuntatieteellisenä kysymyksenä tosi selkeä homma, että me tiedetään, että mitä en ole ennakkoluuloa. Mä yritän hakea jotain aikaa, sillä, että se on jotain vaan tosi huurosia selityksiä ja muita. Tai jotain sillä, joita voisi päättää paremmin. Mutta se on sillä aika selkeästi jo muodostettu niinku toteamus sillä, että me tiedetään, mitkä tekijät johtaa ihmisten päihdekäyttäytymiseen niin kuin yhteiskunnallisella tasolla, kuten myös aivokemiallisella tasolla. Vaikka toki siinä on vähän jonkun verran mysteerejä. Niin tota, ja sitten se, että, että, että tota, miten, miten tota muulla tavalla... Mä en tiedä, miksi vaihti, mihin toi ilmastonmuutos aiemmin meni. Mistä se lähti liikkeelle? Ai niin, krottit se, No niin,